HPS-valmennuspäällikkö Joni Knuutinen, nyt ollaan tultu Eerikkilään, niin mitkä on tunnelmat? Ilman muuta hyvät tunnelmat on, että ollaan jo viidettä kertaa seuraleirillä ja 4 poikaikäluokkaa, 2 tyttöikäluokkaa mukana, että uskon, että tulee jälleen kerran hyvä leiri. Mitäs joukkueella on ohjelmassa viikonlopun aikana? No jokainen joukkue harjoittelee 3 kertaa hallissa ja kertaalleen ulkotekonurmalla. No mikä se on valmennuspäällikön silmiin se tärkeä tavoite tällä leirillä? No leirillä kuin leirillä, niin oikeastaan joukkuehengen luominen on ihan ykkösasia, että joukkueet ja pelaajat majoittuu yhdessä ja viettää koko vuorokauden yhdessä, niin päästään tutustumaan toisiin eri tavalla kuin omissa halliolosuhteissa kotona. Ja varmaan tärkeää on, että kaikilla on hauskaa. No siitä kaikki lähtee. HPS:ssä valmennuslinja on nyt hieman muuttunut, niin mitä kaikkea se pitää sisällään? Joo, se pitää sisällään taktisia muutoksia, eli nyt keskitytään joukkuetaktisiin asioihin. Eli meillä on uudet pelijärjestelmät 5 pelissä, 8 pelissä ja 11 pelissä. Ja sitten meillä on uudet samanlaiset pelitavat jokaisessa ikäluokassa ja jokaisessa pelimuodossa. Eli näillä mennään eteenpäin. Mitä näillä tavoitellaan, näillä uusilla linjauksilla? Näillä tavoitellaan, että joukkueiden pelaaminen näyttäisi enemmän yhteispeliltä. Eli sekä hyökätessä että puolustettaessa niin ei olisi pelkästään soolosuorittamista, vaan koko joukkue toimisi tiivissä yhteistyössä. Kiitos, Jan. Kiitoksia.